Arvoisa rouva puhemies, hyvät ministerit. Rakas Krista Kiuru, meidän on taas juteltava. Sanoitte aikanaan, tai itse asiassa mietinnöt ja säädökset sanovat, että rajoituksista on luovuttava heti, kun ne eivät ole välttämättömiä. Näin ei ole tehty. Lähes 80 000 ravintola-alalla työskentelevää ihmistä perheineen odottavat, että säännöistä pidetään kiinni. Kuka niistä pitää kiinni, ellei ministeri? Kyllä, kyllä, ymmärrämme hyvin, että mennään terveys edellä, mutta nyt tuntuu, ettei kysymys ole enää siitä. Tartunnat ovat vähentyneet ripeästi, joten ripeyttä tarvitaan myös säädösten purkamisessa. Sanotte, että tartunnat ovat vähentyneet rajoitustoimienne ansiosta, mutta olisiko kuitenkin niin, että tartuntojen vähenemiseen olisi enemmän syynä ihmisissä tapahtunut käyttäytymisen muutos kuin ravintola-alan kuritus? Ja mitä, jos ravintola ei olekaan ongelma, vaan ratkaisu? Mitä, jos tilanne onkin se, että valvotuissa tiloissa syöminen ja juominen olisikin parempi idea kuin puistoissa juhliminen? Jos esimerkiksi 5 tiukimmin rajoitetussa maakunnassa sallittaisiin anniskelu kello 22 ja sulkeminen kello 23 asti, voitaisiin heti kutsua takaisin töihin 10 000 työntekijää. Kesä olisi monille perheille erilainen, kun isä ja äiti voisi palata pitkän tauon jälkeen töihin. Perheiden kärsimys loppuisi. Samasta asiasta puhuu ja samaan lopputulokseen tulee myös PAMin puheenjohtaja Annika Rönni-Sällinen blogissaan. Ravintolatyön estämisestä näyttää tulleen uusi normaali. Faktat ovat selkeät. Haluammekin uskoa, että muutos tapahtuu nyt todella nopeasti, että suomalaisille saadaan parempi kesä. Toivomme, ettei kyse ole periaatteesta, eihän, lainaus päättyy. Näin kirjoittaa yrittäjä, ravintoloitsija Jyrki Sukula, pääluottamusmies Tapio Ojanen työntekijöiden puolesta, lukuisa määrä ravintoloitsijoita, yrittäjiä, tarjoilijoita ja baarimestareita. Kuuletteko te, arvoisa hallitus, mikä hätä ravintolamatkailualalla on? Tässä lisätalousarviossa vähennetään tuloja 185 miljoonaa euroa. Valtion nettolainanotto kasvaa tämän vuoden osalta noin 2,4 miljardia euroa, jolloin valtion lisälainanottomäärä tälle vuodelle on 14,4 miljardia euroa. Valtion velan arvioidaan olevan noin 139,3 miljardia euroa tämän vuoden lopussa, mikä on noin 56% suhteessa bruttokansantuotteeseen. Koronaviruksen aiheuttamia menolisäyksiä tässä esityksessä on noin 600 miljoonaa, eli koronan 600 miljoonaa muuta. Yritysten kustannustuen 4. hakukierros on tässä myös esillä. No, sain tuossa yhteydenoton, jossa elokuva-alalta itse asiassa Suomen suosituin kulttuuritarjonta on elokuvateatterit. No, te päätitte, arvon hallitus, että elokuva-alalle Suomessa pidetään 1,8 miljoonan tukikatto. EU:han muutti jo tuota tukikattoa 3 miljoonaan ja lopulta joulukuussa 10 miljoonaan. No, mitä Suomessa tehtiin? Pidättäydyttiin siinä 1,8, ja se tarkoittaa, että Finkino, Biorex, eli 80% Suomen elokuvateattereista rajattiin näiden tukien ulos käytännössä lähes kokonaan. Onko sama raja myös kustannustuki nelosessa? Tämä tarkoittaa sitä, että Seinäjoella, Kajaanissa, Rovaniemellä, Riihimäellä nämä pienet elokuvateatterit, jotka ovat osa isompaa yritystä, eivät pysty jatkamaan. No sitten, kun katsoo näitä matkustusrajoituksia, STM:n valmistelema lakiesitys matkustusrajoituksista sai erittäin kovaa kritiikkiä, eikä se ole myöskään linjassa EU-suositusten kanssa. Lakiesitys keräsi 81 lausuntoa, joista iso osa on hyvin kriittisiä. Ja tässä mennään siis paljon pidemmälle kuin EU:n muissa suosituksissa. Myös oikeusministeriö on hyvin kriittisesti suhtautunut tähän esitykseen. Arvoisa puhemies, oliko puheenvuorot oli 5 minuutin?
10? Minuutti. 7. No niin, sitten en kiirehdi, kerran asiahan tässä kirjassa riittää. Niin, arvoisa puhemies, tämä teidän tekemä esitys nyt matkailun ja matkustamisen rajoittamisesta itse asiassa tarkoittaisi sitä, että matkustusrajoitukset tiukkenisivat ja turhaan pidentyisivät, vaikka lain tarkoituksena on ollut helpottaa matkailua. Lain voimassaolon ulottaminen kevääseen 2022 eli yli vuoden päähän on ylimitoitettua. Myös se, että lapset tässä edellytetään testattaviksi. Esimerkiksi Turun kaupunki totesi omassa lausunnossaan, että rajatestauksen lisääntyminen voi vaarantaa muun koronaepidemiaan liittyvän näytteenoton. No, me olemme kokoomuksessa pitäneet esillä, että koronapassi, koronatodistus olisi se tie, jolla päästäisiin tänne. Nyt tässä tehdään järjestelmää, joka itse asiassa vaarantaa meidän koko matkailun alan. Niin kuin totesin, niin oikeusministeriö on jopa kyseenalaistanut sen, että onko oikeasuhtaista ja välttämätöntä rajoittaa myös vihreistä maista saapuvien EU-kansalaisten vapaata liikkuvuutta. Eli tätä kannattaa pohtia. No, miten tämä liittyy lisätalousarvioon? Arvoisat edustajat, tämä liittyy sillä tavalla, että näillä toimenpiteillä tämä velanotto tulee kasvamaan entisestään. Valtiovarainministeri Saarikko totesi, että kalliiksi tämä korona on tullut. Ja tällä politiikalla, mitä te nyt teette, kurittamalla suomalaista matkailua, ravintola-alaa, yrittäjiä, niin ei tämä teidän velkaralli jää edes tähän. Ei ole enää edustaja Viitanen heilutellut velkapiirakkaa täällä, sillä näyttää siltä, että sosiaalidemokraatit ovat ylivoimaisesti kovin velanottajapuolue tässä maassa.